Morjentesta ja tervetuloa Korsuun. Sarjan nimi on Pointta ja klikkaa. Ja tämä on siitä erikoinen sarja, että tässä puhutaan vähän niin kuin Paulin pelivideo, niin puhutaan pelaamisesta paljon, mutta ei ikinä pelata. Tänään onkin vähän erikoinen jakso. Tämä on ensimmäinen Pointta ja klikkaa Deathmatch. Mulla on tänään vieraan eräs herrasmies, joka sattui tietämään yhdestä puheenaiheesta, mistä tänään puhutaan, niin yllättävän paljon. Se tuli vähän vahingossa puheeksi ja sitten tuli hetki, jolloin syntyi päätös tehdä jakso Star Control 2. Esa Viik. Kiitoksia kutsusta. Tervetuloa. Tämä tosiaan tuli vähän tolleen niin kuin nurkan takaan, että keskustelujen perusteella, että jossain vaiheessa päätit sitten, että tästähän tehdään nyt video. Kyllä, näin siinä kävi. Joo, ja itse tosiaan harrastan vanhempia pelejä, uudempia pelejä, ja tämä on tämä 90-luvun alkupuolen PC-puoli se kaikista henkilökohtaisesti rakkain. No niin, juuri näin. Pelialue. Sä olet jonkun verran peli niin kuin kehittäjäpuolellakin ollut. Voisitko kertoa siitä jotain? Tästä nyt on kymmenisen vuotta jo aikaa, mutta lautapelipuolella on suunnitellut ja grafiikoinut tekeleitä. Mind Warrior Games niminen. Kyllä, oli aikoinaan semmoinen. Kyllä. Mullakin itse asiassa on teidän peleistä toi Odin Stable ja sitten oli tää Atlantic Circle, ko se nyt? Triangle, niin oli. Kyllä. Niin joo, se Triangle, joo. Kyllä. Ja sitten tää pelidesign puoli, mitä puuhasit, niin mä jotenkin mietin aina, että kyllä sä oot saanut jotain vaikutteita näistä vanhoista ysärin alun ja kasarin lopun niin kuin tämmöisistä peleistä. Onko oikeassa vai väärässä? Kyllä varmasti on jotain vaikutteita sieltä tullut. Että no, ekana tulee mieleen tästä ihan suoraan, niin Colonization. No niin, Colonization, Civilization. Kyllä, ja sitten mietitään tätä aiheena olevan pelihistoriaa. Arkoni, Odin Stable, niistäkin voi löytää jotain samoja, jos oikein etti. Mutta nyt olisi Star Control 2. Nyt on Star Control 2, ja meillähän on nyt siis tänään itse asiassa, haluan näyttää mun professionaalisen kamerakulman vaihtimen hiiremissä epinpala, ettei kursori liiku, mutta meillä on nyt sen verran materiaalia tässä. Sä oot säästänyt ja hillonnut. Lähdetään nyt liikkeelle siitä, että tässä on ensinnäkin Star Control 2 ja 1 paketti. Ja ihan siis oli jumalauta niin täydellinen paketti. No niin. Oli täydellinen paketti. Oli niin täydellinen paketti, että täältä löytyi siis kaikki nämä pakolliset, mistä nyt ei ehkä oikein selvää saa kuvaan, sen verran puhki palannut. Rekisteröintikautta. Täällä oli ihan kuitti. Kyllä. Infokirjakaupasta. Mikkelin kirjakaupasta, infosta 145 markkaa. Kyllä. Tää oli halpa. Joo, kyllä. Ehkä siellä ei päästy ihan ineen tähän pelin upeuteen. Sen lisäksi, että täällä laatikossahan on siis näitä upea, siis aivan käsittämättömän upea Star Mappi, joka on ihan pelin kartta. Heijastelee hieman, mutta kuitenkin. Ja manuaalit mukana Star Control 1. Siinä on hieman simppelimpi tää kansigrafiikka. Earthling Cruiser ja Dreadnought. Siinä on vähän David Goliath-meininkiä. Sitten tää kakkosen upea kansikuva, missä on pelissä täysin edes mainitsematon hirviöro Tulurg. Joka nyt on kanteen kuitenkin lätkästä. Se on päässyt kanteen. Mutta sen lisäksi meillä on tässä vielä siis näin käsittämättömiä aarteita kuin Pelit-lehti numero 393, jossa on Star Control 2 läpipeluohjeet ja alkuperäinen Pelit-kirja vuodelta 91 syksyltä, missä oli täällä jossain oli Star Control 1 arvostelu, jos mä en ole. Mahdollisesti sitten täältä löydän. No, ehkä se löytyy. Rise of the Dragon, uskomattomia. Tähänkin voisi pysähtyä. Pelkkä jakso syntyisi tästä kirjasta. Joo, elokuva. No, puolen vuoden pelit. Niin.
Joo. No, siis rekvisiitat sikseen. Star Control, ja varsinkin kakkonen, niin mitä ne merkkaa sulle? No kyllä siis Star Control 2 on yksi niistä The-peleistä. Että jos siihen niin kuin pitäisi sitä 90-luvun alkupuolelta PC-maailmasta tai mistä tahansa maailmasta, niin ottaa kourallinen pelejä, niin kyllä se sieltä löytyisi. Kyllä. Löytyisi, että siitä on aika uskomattomia muistoja siitä pelistä ja se on kestänyt aikaa. Tänä vuonna on pelannut sen nyt kaksi kertaa läpi ja tuota, kova. Aikaisempi melkein läpipelu oli 27 vuoden takaa. Joo. Että mä annoin nyt sen muhia vähän aikaa, että ei muista kaikkea ulkoa. Niin tota, nyt nämä remakeit, mitä fanit on tehnyt siitä, on pitänyt sitä legendaa hengissä hienosti ja tuonut sitä myös semmoisille ihmisille, jotka ei välttämättä halua katsella sitä 320x200x256 grafiikkaa, että tota, ja niin kuin sanoin, tuote kestää aikaa, että kyllä, että se niin kuin vieläkin ihmetytti se, että mitä pelatessa ei tullut sellainen olo, että tämä olisi ollut hyvä 20 vuotta sitten, mutta ei ole enää. Joo, siis niille, jotka ei Star Control 2 tunne, jos tätä kanavaa katsoo esimerkiksi joku vähän nuorempi henkilö tai joku, joka ei ole niin kuin aikanaan tätä pelannut, niin Star Control 2 voisi luonnehtia monella termillä. Mulla tulee mieleen esimerkiksi vähän niin kuin Mass Effect, mutta paljon parempi. Mä en ole Mass Effectia pelannut, mutta mä oon törmännyt tähän sanaan niin monta kertaa, kun mä oon tehnyt researchia tästä. Että täytyy varmaan tyypata jossain vaiheessa. Kyllä mä suosittelin, että tuli tää joku remixaus juurikin pihalle. Tää on Star Trek-elokuva, mikä ei ole Star Trekkiä, tai niinku tämmönen Star Trek-peli, mikä kyllä nyt ei vaan omea lisenssiä. Babylon 5, mä väitän, että se on tälle velkaa jonkun verrankin. Tää on uskomaton kokonaisuus. Voisiko sanoa niin kuin useampi peli tungettuna yhteen? Joo. Ja yleensä se ei ole kauhean hyvä merkki. Nimenomaan. Siis tää on esimerkki siitä, että miten genrejä pystytään yhdistämään onnistuneesti. Ja siihen aikaan sekä 64 puolella, no silloin elettiin jo 64 lopun aikoja, kun PC-puolella, niin tehtiin tätä, yhdistettiin genrejä, kokeiltiin, mikä toimisi, mikä ei. Ja yleensä nämä yhdistelmät oli vähän sellaisia, että jos joku osa toimii, niin joku toinen osa ei. Kyllä. Ja toki siinä on markkinoinnin kannaltakin se haaste, että jos sä lyöt actionia ja seikkailupeliä samaan peliin, niin tykkääkö molemmat vai eikö tykkää kumpikaan? Niin, se usein siinä kävi ehkä. En tiedä, tuleeko nyt esimerkkejä mieleen tämmöisistä mashupeista. Muista, että Nintendolla oli ainakin joku tämmöinen, just ihan täysin eri genre, mutta se oli joku tämmöinen peli, mihin oli yhdistetty niin kuin räiskintää, tasohyppelyä ja kaikkea mahdollista, ja mikään niistä ei oikein niin kuin toiminut. Joo. Mutta siis tässä on Star Control 1 ja 2. Ne on niin kuin tämmöinen... Star Control 1 ensinnäkin, siinähän ei ole juonta kauheasti. Ei varsinaisesti. Siinä on se strategiakartta ja kyllä. Se on, no, lätistä vaikka enemmän siitä tuossa pelatessa. Joo, tehdään näin, kyllä. Genren historiasta ja siitä, että mitä kaikkea siihen on läväytetty, mutta sehän oli niin kuin toimintastrategia. Joo. Joka ei tarkoita tässä niin tilanteessa Command & Conquer -kloonia tai RTS, vaan täysin erilainen konsepti. Joo. Ja kakkonen oli taas toimintaseikkailu. Kyllä, siis vaikka kyseessä ei ole seikkailupeli siinä missään tapauksessa siinä konseptissa kuin mitä tota niin, tällä kanavalla käsitellyt pelit esimerkiksi on ollut, niin mun mielestä tämä on seikkailupeli, jossa on toimintaosioita. Kyllä, juoni, dialogit, ongelmat, kyllä, kaikki. Esinekuestit ja kaikki. Ja sen lisäksi, että palataan enemmän siihen toimintaosuuteen, joo, varmaan tosiaan sitten, kun tehdään sitä toimintaa. Kyllä. Niin tota, tää on open world-konsepti tässä, elikkä sulla ei ole tiettyjä tähtijärjestelmiä ja reittejä, mistä pääsee mihinkin, vaan sulla on se kartta ja sä lännet mihin haluat, kunhan bensa riittää. Kyllä, joo. Ja siinä jätetään pelaajalle sitä tutkimista, siinä ei taluteta kädestä pitäen niihin juttuihin, mutta toisaalta sitten joka paikasta löytyy vinkkejä, että se niinku rupeaa aukeaa se. Kyllä, siis niin kuin juoni tiivistelmänä, tämähän on siis
ykkösessä oli niinku tää hierarkia, mitä johti tämmönen iljettävä hirviömäinen Urquan jengi. Ja ne soti ihmisten kanssa, tai siis tämän liittoutuman, mihin kuului ihmiset ja sitten nämä muutamat muut rodut. Ja sit kakkonen on tarina siitä, että ykkösen ja kakkosen välissä ihmiset ja muut häviää sen sodan. Kyllä. Ja kakkonen on sit semmonen niin kuin tuhkasta nousemistarina. Ja joo. Voisiko sitä sitten niin kuin, miten paljon me tuota tarinaa tässä avataan? Ei sitä ole jotenkin avattava. Jos kyse olisi niin huonosta pelistä, ettei kukaan sitä haluaisi pelata, niin se voisi spoilata ihan niin, se voisi ihan spoilata suoraan. Näiden remakeen muodossa niin tämä on nykyäänkin ihan pelattava tekele ja hieno tarina ja hienoja yksityiskohtia, niin niitä ei hirveästi halua spoilata. Joo, ei spoilata loppua, mutta niin kuin lähdetään niin kuin siitä, että koska ykkösen tarina, siinähän ei oikeastaan varsinaisesti ole tarinaa, mutta että niin kuin mä pelasin ykköstä, siis se on yksi ensimmäisiä pelejä, mitä mä oon ikinä pelannut ensinnäkin. Mä olin siis ehkä 6-vuotias, kun se oli tietokoneella meillä. Ja mä pelasin sitä meleetä siinä, vai supermelee, oliko se silloin supermelee siinä? Se oli pelkkä melee. Pelkkä melee, juu. Ja sit kun kakkonen tuli, niin mä niinku tiesin ton ykkösen, mutta se ei ollut oikein niinku kolissu 6-vuotiaalle vielä niin paljon. Mut sit mä olin jotain ehkä 10, 11, sitä luokkaa. Onkohan ihan sitäkään, kun mä pelasin tätä. Saatoin olla jotain 9:nkin. Ja siinä vaiheessa mä osasin englantia ihan sujuvasti. Kiitokset Allovelle ja kumppaneille. Ja kakkonen vei mennessään. Niin kun, heti se alkuasetelma on se, että niin kun tavallaan maalataan tämmöistä, että liitytään tähän sotaan, joka vielä riahuu siellä. Tämä ihmiskunta on tehnyt sen pienen niin kun, siirtokunnan, löytänyt näitä precursor, tämmöisiä muinaisrotujen juttuja ja sitten on liittymässä takas sotaan, mutta sota onkin hävitty sillä. Kyllä. Ja kakkosenhan voi aloittaa pelaamatta ykköstä. Ihan täysin. Siinä ei ole mitään sellaista juonta, mitä ei kerrottaisi kakkosen alkuun. Kyllä. Eli niin kun ykkönen on sillä niin kuin nice to know, katsoa YouTubesta jos haluaa. Ei millään lailla välttämättä, mutta jos on todella hardcore, niin voi pelata sitä ykköstä. Kyllä. Se lähestulkoon identtinen se action mode, siinä on tietysti vähemmän aluksia, joo, kakkosessa enempi. Ja tällaisena mielenkiintoisena nyanssina, niin just tämä genreen yhdistäminen siinäkin, että se strategiapeli runko, melko yksinkertainen strategiapeli, ja alukset taistelee, joo, mennään siihen 2D-arcade-lätkytykseen. Ja aluksilla on eri ominaisuuksia, vähän lievästi sanottuna. Kivipaperisakset, että joku on hyvä jotain vastaan ja näin. Ja kyllä. Strategiakartalla ne alukset on eri hintaisia. Ja kyllä. Näin, että siis kun mä mietin Star Control 2, niin se on tullut ehkä niin kuin täydelliseen aikaan sillä lailla, että siinä on niin kuin PC lyönyt itsensä niin kuin läpi ehkä siinä Ysärin taitteessa niin kuin merkittävimpänä alustana. Jos ei siinä vaiheessa vielä merkittävin, niin kuitenkin silleen, niin kuin, että se löi itsensä läpi aika hyvin silloin. Äänikortit tullut mukaan, VGA-grafiikka ja niin kuin, digitoituu puhettakin jonkun verran ja näin. Mutta se, että niin kuin, koska Star Control 2, sinähän on näitä alien-rotuja aivan järkyttävä määrä. Sieltä löytyy niin kuin, se niiden monimuotoisuus, että siellä on kasvia, mineraaleja, kaasuja, tietoisuuden saavuttaneita kaasuja, kaikkia niinku, sit on tällaisia perinteisiä humanoideja ja on pieniä vihreitä miehiä, niinku kaikki nämä on olemassa siinä pelissä, ja kun ne on esitetty niinku pelkästään sillä semmoisella pienellä kuvalla tuossa meleessä ja sitten tässä keskusteluruudussa, niinku, niillä jokaisella on oma fontti, jokaisella on oma musiikki, oma kuva ja oma persoonallisuus, niin tuommoinen määrä erilaisia alien-rotuja, jotka on niinku täysin erilaisia toisistaan. Kyllä, niin siis tässä on käytetty todella mielikuvitusta mukavasti. Kyllä. Että, no aina putkahtaa, kun avaruuspeleistä puhutaan, niin vanha kunnon Master of Orion. Kyllä. Niin siinähän ne loppujen lopuksi on aika samanlaisia. Niin. Ne on aika humanoidimaisia melkein kaikki. Kyllä. Kaikki niistä pötököistä paria poikkeusta lukuun ottamatta. Joo. Tässä lunttas on just, että 18 eri. 18 rotua.
ykkösessä oli vähän, olisiko ollut puolet vähemmän ja sitten siinä oli kymmenkunta. 14. Molemmissa liittoutumissa oli 7. Kyllä. Ja tosiaan, niin kun, että jos 18 erilaista alien-rotua esittäisiin niin kuin nykypelissä, kaikilla olisi niin kuin omat eri ääninäyttelijät, musiikit, grafiikat, kaikki, niin en usko, että löytyisi semmoista studioa, mikä pystyisi toteuttamaan sen silleen, että se ei olisi ihan niin kuin indie-peli, tai se pitäisi olla niin kuin joku tosi super AAA-luokan. Et niin kuin Mass Effectissä on hyvin paljon samoja elementtejä, mutta siinä on just, että siinä on niin kuin, onko siinä 5-6 rotua, josta suurin osa on niin kuin kahdella jalalla käveleviä, vähän isompia, vähän pienempiä. Mutta tässä siis, niin kuin, jos mietitään ihan näitä Urquan-olentoja, niin, ja Kohraha ei varsinkin, että kun se on se pata, missä on niitä luita. Kyllä. Kun se hiplailee niitä luita, se oikein nauttii siitä. Niin nehän, se on sellainen kerrostalon kokoinen. Niin kuin, kyllä. Tai en mä tiedä, ehkä omakotitalon kokoinen yksi tämmöinen Urquan-olento. Kyllähän tämä, niin kuin, just nämä rotujen eri dialogit ja se koko fiilis, mikä siihen on saatu niin ihan vertaansa vailla. Että se todella paljon löytyy semmoisia asioita, historiikkia, rotujen asenteita, että ne on sillä harmaalla alueella. Että, siis todella harmaalla alueella, että pelaaja ei pysty heti sanoa, no joistain pystyy sanoa, että okei, tää on hyvis ja tää on pahis. Kyllä. Mut monesti jää vähän silleen, että mikä tää on. Kyllä, siis tää, mä luulen, että sit kun meillähän on siis melkoinen haaste tässä käynnissä, että me otetaan supermeleitä tässä ja taistellaan toisemme vastaan jopa kuolemaan asti. Saattaa olla, että vaan toinen kävelee korsusta elämänä pois. Luultavasti. Voi olla, että molemmat menehtyy, jos sofiksti alussa jää viimeiseksi. Kyllä, niin, kyllä. Räjäytetään. Puhutaan siinä varmaan näistä roduista enemmän, mutta se just, että kun sulla on vastassa tämmönen pieni, minkä niin kuin tietoisuuden taso kulkee jossain muualle, joka niin kuin se keskustelu ylipäänsä sen välillä, niin kuin ihmisen sen välillä on tämmöistä, niin kuin puhutaan hyvin käsitteellisistä tasoista. Sitten se vaan yhtäkkiä päättää, että susta pitää nyt tehdä osa tyhjyyttä tai jotain. Sitten alkaa tappelu. Tässä käytiin nyt keskustelu. Loukkasinko mä sitä jotenkin vai mitä vittua? Nyt tää vaan loppu tää keskustelu ja nyt tapellaan. Niin kuin, että siis siinä on ne, että jokainen rotu... Perusnakkikioski. Niin, semmoinen tämmöistä sattuu jo kyllä. Mutta se, että niin kuin se, että niillä jokaisella rodulla on joku sellainen tietty piirre, mikä on sitten vaan leivattu sinne 11. Kyllä. Ja tämä dialogin määrä, mikä tässä on tässä pelissä, niin on aivan päätä huimaava. Siis ihan järjetön. Se, millä tavalla tämä on... Tuossa on ykkösen, Star Control 1 manuaalissa jo näkee, että nämä Redford ja Paul Reikki kolmonen, jotka tämän on suunnitellut ykkösen ja kakkosen, niin niillä on lähtenyt se lore ja se tarinankerronta jo lapasesta ykkösen aikaa. Joo. Viimeistään silloin, kun ne on tehnyt manuaalia. Ja tämä tarina on sitten jatkunut kakkoseen. Joo. Ykkösestä on heivattu se strategiapeliosuus kokonaan veksi. Joo. Ja ruvettu rakentaa tätä seikkailuhommaa siihen loren päälle. Joo. Ja innostus näkyy kyllä lopputuloksessa. Joo, ja siis tässähän on siis tää Pelit-lehden läpipelu. Tää on vähän sellainen peli, jonka niin kun tarinan pystyy kertomaan hyvinkin. Siis vielä palaan siihen, että tää tuli just oikeaan aikaan. Eli tää niin kun mahdollistaa sen, että pelaajan mielikuvituksen varaa jätetään aika paljon. Se, että sä kohtaat aina sen saman Urquanin tai aina sen saman Sofixtin, jolla on aina saman näyttelijä, niin se ei ole se sama, mutta niin kuin tavallaan pelaajan mielikuvitus täyttää sen, niin, sen aukon, että okei, että se nyt voi joka kerta tavata sitä tiettyä samaa Urquania, mutta että se tekee siihen sen elementin, että sä keskustelet koko rodun edustajan kanssa aina. Mutta että jo nykypelissä niin se ei menisi ehkä läpi enää silleen samalla lailla. Hei, katsotaanko muuten aikajanoja vähän, eli Star Control 1 ilmestyi 90. Okay. Joo. Star Control 2 ilmestyi 92 PC:lle. Ja 2 vuoden päästä se tuli 3DOlle. Joo, se... Ja 3DO, tämä kaikkien tuntema ja ylistämä konsoliklassikko. Joka on hävinnyt hivenen jo historia. Hämärii ensimmäinen viiden sukupolven konsoli. Joo, CD-tuella. CD-tuella, jonka takia ne päätti tehdä Star Control 2 sinne. Ja
siihen tuli puhutut dialogit. Kyllä. Mä pelasin siis nimenomaan sen version, missä ei puheita ollut silloin aikanaan. Mäkin pelasin alun perin sen. Ja tota, se on ehkä 3DO:n pelikulttuurille antamista lahjoista. Varmaan suurin, se että, suurin että, ja että, ainoa. No en, ei varmaan ainoa, mutta niinku. Että tota, se päätettiin tehdä. Siinä oli pikkusen full motion video ja tosiaan nämä kaikki dialogit oli ääninäytelty pirun hyvin. Joo. Kyllä, ja todella. Siis se on aivan uskomatonta tavaraa vielä, kun no ei voi edes sanoa, että aikaisekseen, koska se on nykyäänkin. Niin, se on ihan just näin, että tota, siis tämän pelin musiikithan, niin niistä joku, tämä on siis jaksossa, kun puhuttiin tota ton Karovon Ruutinjelmin kanssa, niin nostin nämä pelin musiikit niin kuin sijalle top 3 mun kaikkien aikojen parhaat pelin musiikit. Se olisi voinut olla ykkönen tai kakkonenkin ihan yhtä hyvin. Ainoa mikä niin kun siinä vähän, että koska pelin musiikit syntyy kilpailun perusteella, eli niillä oli budjetti sen verran tiukka, niin että ne tilas modin niin kun kilpailun pelin musiikeista, ja sitten sieltä tuli biisejä, jotka sitten niin kun sijoiteltiin. Ja eikö ollut vielä näin, että ne oli suurin osa Amigalla tehty? Mun mielestä joo, koska niinku PC-puolen modiskene ei oikein ollut olemassakaan silloin. Ja mikä vääryys, Star Control 2 ei tullut ikinä Amigalla. Ei tullut. Mä olin ihan varma, että olisi tullut. Ei oo. Se on PC ja 3DO. Siinä kaikki. Siinä kaikki. Ykkönen. Okay. Ykkönen tuli PClle, Amigalle, Mega Drivelle. Okay. Plus Commodore 64:lle, Amstradin CPClle, Amstradin CPClle ja ZX Spectrumille. Okei, okay. Kaikki mahdolliset. Näiden 8-bittisten kotikoneiden versiot on tota, aika sympaattisen näköisiä, sanotaanko näin. Voin uskoa sen kyllä. Mutta siis se vielä muuten tuohon liittyen, että jos Commodore 64, sinähän oli joystickki, missä oli yksi nappi. Kyllä. Niin Star Control 2 kontrollit taipuisi melkein niin kuin Commodore joystickille. Jos oliko jossain Commodores 2 nappia, en muista. Tota, yksi tapa ratkaista se on pistää erikoistoiminta taaksepäin. Niin, ihan totta, koska siis Star Control 2 käyttöliittymä tähän niin kun pelin monimutkaisuuteen ja monimuotoisuuteen nähden, niin sehän on ihan uskomattoman niin kun solidi. Niin on. Se on tota, niin kun tossa aikaisemmin puhuttiin siitä, tässä kun pistettiin kamoja kasaan läjään tähän, niin että kakkosen kontrollit on 4 kursorinappia ja 2 toimintanappia. Siinä ne. Ja näillä tehdään kaikki taistelusta, niin, dialogeista, aluksen päivitykset, ohjaamista, kyllä kaikki nämä kaikki, menut. Kaikki. Ei ole yhtään niin kuin hiirellä alasvetovalikoita tai mitään Ctrl F:ä tai mitään F-funktio. Kaikki on ne 6 nappulaa. Kyllä, mä pistin tämän tulikokeeseen itse asiassa, kun puhuitte yhdessä seikkailupelin jaksossa, mikä on seikkailupeli. Niin. Sitä pitää pystyä pelaamaan näin. No, tätä niin pystyy. Kyllä pystyy. Ehkä tiukimmissa taisteluissa joo, otetaan voi olla, parempi asento. Ehkä mutta pitää vähän niin kuin ruveta mättämään. Joo. Kyllä. Kyllä siis tämä on niin kuin semmoinen peli, mitä mä oon vähän niin kuin kiertänyt näiden mun progisten aikana niin kuin koko ajan silleen, että kyllä se on siellä. Koska tää on mun mielestä, siis jos pitää kaikki aikojen pelit valita, niin kuin sä sanoit, niin että kun otetaan tolleen, niin se on siinä. Niin kyllä tää niin kuin kaikkien aikojen peleissä menee mulla niin kuin joko top 5 tai top 3. Ihan heittämällä. Tän jälkeen on siis tullut monenlaisia jäljittelijöitä, mutta ihan samanlaista peliä kuin tämä, niin ei oikein ikinä tullut. Eikä niitä jäljittelijöitäkään ihan loputtomasti ole, mutta esimerkiksi tämä Mass Effect, niin siinä on jotain samaa. Spore yritti ehkä vähän samaa joskus tuossa 2000-luvun alkupuolella epäonnistuen katastrofaalisesti. Ja tota, sitten No Man's Sky, siinä on kans jotain samaa kuin tässä, vaikkakin siis se on hyvin eri genren peli, mutta jotain ideologista samaa siinä on mun mielestä. Tämä on nyt sitten taas vähän tuoreempi luokka. Joo, en tiedä, onko on varmasti ollut vaikutusta tämä Faster Than Light. Joo, FTL, kyllä, epäilemättä. Siis graafisesta tyylistä, musiikeista, joo, hyvä nosto, erittäin hyvä nosto. Joo,
Tämä on tosiaan... Stellaris. Tämä tuli sellaiseen aikaan, että tämmöiselle, jos ajatellaan suoraan pelkästään näitä genrejä, seikkailuja, vähän tällainen roolipelimäinen, tässä ei varsinaisesti roolia pelata, mutta siinä kehitetään alusta ja siinä on tämmöistä open world hommaa, niin PC:llä olisi ollut aika selviö, että se olisi ollut hiiripetun. Kyllä, jotenkin hyvinkin. Niin kuin tämä aluksen, joka ilmestyi just ruudulle, niin tämä aluksen kustomointikin, niin kyllähän se niin kuin vähän silleen hakisi, että sä voit niin kuin hiirellä kliksutella tuosta niin kuin näitä eri aluksen kohtia. Että sun ei, niin kuin, sä voit, siis se toimii näppiksellä, mutta että silleen, että hiiri olisi ollut aika looginen valinta myöskin tuohon. Ja se on tuossa kiva se, että ne kaikki sillä aluksella, kun navigoidaan siellä ja valitaan laitteita ja tämmöisiä, niin ne menot on lyhyitä. Sillä on yleensä 4 valittavaa juttua. Kyllä. Enteristä valitse. Peissistä. Se on hyvin, niin kuin, hyvin suunniteltu se menun rakenne näistä. Kyllä. Että se niin kuin, pienen pelaamisen jälkeen niin se tulee ihan niin refleksin, että harvoin sinne mihinkään eksyy. Silloin kun siis pelasit tämän läpi, niin kun tämä just, että nämä kaikki systeemit, mitä tässä on, niin on hyvin kevyitä, siis niin kuin arcade-mäisiä. Niin kuin just jopa nämä kaikki valikot, niin se ei ole mitään hilavitkuttimia kilikalia, vaan ne on just niin kuin mennään valikosta toiseen nopeasti. Taistelu on hyvin arcadea. Planeettojen tutkiminen on erittäin arcadea, kun siellä pomppii niitä möllejä ja tulee liekkiä ja maanjäristystä. Kauan sulla kesti, kun sä pelasit tämän nyt läpi? Nyt viimeinen kerta, kun viime viikolla pelasin, niin meni noin 15 tuntia. Eli tää ei ollut mikään speedruni. Joo, mutta sä tiesit suurin piirtein niin kuin... Joo, mutta mulla oli jonkun verran katoin muistiinpanoista, että hei, tuolla oli tommonen juttu ja tuolla tommonen. Mutta mä yritin pelata sen sillä tavalla, että mä kuitenkin kävin ne dialogit, mistä mä saan jonkun tiedon johonkin, ennen kuin mä menin sinne johonkin. Joo. Ja tietysti toi resurssien keräämisen tein ihan niin kuin vanhan kaavan mukaan. Lähden katsomaan, mitä löytyy ja etin niitä sieltä. Joo. Siihen meni jonkun verran aikaa. En skipannut dialogeja enkä tällaisia, että kaikki niin kuin kuuntelin ja menin näin niin kuin oikeasti pelatessa mennä. Joo. Ja 15 tuntia, jos ekakertalainen pelaa läpi ekalla kokeilulla, niin... Mä luulen, että siinä on ehkä vähän sama kuin... mä oon taas itse pelannut yhtä retropeliä, Chrono Triggeria, joka on samoilta vähän myöhemmin tullut kuin tämä. Niin mä luulen, että tässä on vähän sama kuin siinäkin, että peli on... tuntuu pidemmältä kuin mitä se on, niin kuin hyvällä tavalla. Tavallaan, että niin kuin se kesto ei synny siitä, että sun tarvitsisi niin kuin hinkata hullun lailla, vaan että se on aika siis niin kuin tiukkaa kerrontaa. Välillä vähän tässä ja Kronos on sama, että sä et oikein aina tiedä välttämättä, mitä sä teet. Sä vierailet niissä paikoissa, missä sä oot käynyt, niin yleensä sitten löydät jonkun. Mutta Star Control 2 on yksi oman aikansa juttu, mitä nykypeleistä ei hirveästi enää löydy. Sä voit mokata. Kyllä. Sä voit mokata ihan täysin tän homman. Joo. Se on pelissä on oma sisäinen kellonsa ja... Kyllä, mitä en itse esimerkiksi tiennyt jollain aikana. Mullakin keväällä, kun pelasin tän läpi, niin mulla oli semmoinen mielikuva, että tässä saattoi olla joku tämmönen. Kyllä se järkytyksenä tuli sitten, kun rupesi tapahtumaan. Tämä ei olisi ollutkaan niin kuin hyviä asioita. Joo, siis koska pelihän niin kun, pelissä tapahtuu, että sä kuljet tähtijärjestelmästä toiseen tällä hyperavaruuskartalla. Kuljet täältä tänne ja tuolta tonne. Ja siinä kartalla näkyy niitä semmosia muiden rotujen isoja niin kun vaikutusalueita. Että kun sä menet sen vaikutusalueen sisälle, niin jos sä kohtaat jonkun, niin on ihan todennäköistä, että se on tämän tietyn rodun edustaja. Jos sä satut jo tunteen, kuka se on, mutta... Sitten siellä on muutama sellainen vähän isompi pallukka. Jossain vaiheessa se toinen niistä pallukoista lähtee vähän niin kuin liikkumaan näiden muiden. Kyllä. Ja se, sitten ne toiset pallukat vähän pienenee ja häviää. Ja se on vähän niin kuin se pelin aikaraja. Näin mitään spoilaamatta, niin sitten kun iso pallo liikkuu, niin kannattaa kiirehtiä. Niin voi sanoa, että nyt on niin kuin... Ja sitten jos siinä vaiheessa, kun iso pallo lähtee liikkeelle, niin mä en tiedä, onks peli siis mahdollista kuitenkin vielä läpäistä siinä vaiheessa, jos sä oot tehnyt jo kaikki niin kun ne välttämättömät asiat. Niin muuttuuko se peli niin kun
läpi pääsemättömäksi siinä kohdassa. Sitä mä en nimittäin edes tiedä. Mä katsoin eilen nimittäin yhden videon, missä kaveri pelasi tämän hyvin, hyvin epätavanomaisesti läpi. Ja mä en oo tosiaan pelannut itse alusta loppuun läpi tämän kuin 2 kertaa. Ei varmasti siihen 2 kertaan jää, kyllä tämä tulee olemaan säännöllisessä ohjelmistossa. Ja varmaan yritän pelata myös eri tavoilla ja kokeilla, että tässähän on paljon semmoisia tehtäviä, mitä ei läpäisemiseen tarvita. Niin, se on semmoista sivua, ja mistä sä saat jotain etua sitten niin kuin itsellesi. Kyllä, ja se on yksi, mikä tekee tästä mielenkiintoisen, että varsinkin jos ei tiedä tätä kokonaiskuvaa tai koko peli sitten loppujen lopuksi menee, niin mun täytyy oikeasti katsella ja kuunnella ja ottaa selvää niin kuin jutuista. Kyllä, sulle ei kerrota, että mene välttämättä tonne, vaan niille sanotaan, että no tuolla on tommonen tähtimuodostelma tuolla, niin se on ehkä siellä jossain. Ja nykyajan pelaajille myös vinkkinä, että papereita. Kynä ja paperia. Starmapin saa printattua netistä. Joo. Siinäkin tutkit noita mineraaleja etin, niin se on hyvä siihen printtiin merkata, että nuo jo tutkit. Joo, koska niin kun mä muistaakseni koitin tätä joskus pelata ilman tätä Starmappia. Sehän kyllä onnistuu, ei se mitään. Pelistähän se löytyy myöskin. Kyllä. Mutta niin ei tästä mitään haittaakaan, että on tämmönen mistä. Ja pelissä ei ole minkäänlaista questlogia tai muuta. Ei ole, se muuten eli, on. Ei ole, eli, mene tänne. Elikkä silloin kun näitä keskusteluja käy ja muuta, niin ne saa sen jälkeen, kun se on sanonut sen, niin saa vielä uudestaan näkymiin tekstin. Niin, sen login, joo. Mutta jos siellä annetaan koordinaatteja tai muita, niin ne on parempi kirjoittaa yli. Aika savakee. Niin kuin tämmöistä siis teknologiaa, mitä oli silloin olemassa. Mulla oli täällä itse asiassa löyty täältä paketista niin vuonna 1994 tehtyjä muistiinpainoja. Pikkasen lunttasin näistä. Voinko hieman vilauttaa tuohon kameralle, että millaisia muistiinpainoja siellä lukee Kohr Ahit ja kumppanit, jos siinä jotain. Mutta niin tällä pohjalla on galaksia pelastettu. Tässä on sitten, kun keväällä olin oppinut jo kirjoittamaan suoria rivejä, niin niin päästy tämmöiseen, niin kuin tosta voi vähän ton näköistä duffovuppia siellä. Tää on kyllä sellainen peli, että tästä pystyisi puhumaan varmaan 5 tuntia ihan helposti. No jatketaan tuossa, kun ruvetaan pelaamaan. Kyllä, elikkä tongitaan samalla vaikka ykkösen historiaa vähän ja kyllä. 3DO pohjakoodista tehty tää Urquan Masters. Se tuli joskus 9. Se tuli 9 vai? Muistaakseni 2000-luvun puolella, joo. Kyllä. Ja sitä päivitetään edelleenkin mun mielestä. Siitä on se HD-versio. Joo. Ja me itse asiassa todennäköisesti tullaan pelaamaan sitä HD-versioa. Se mulla tuo nyt on asennettuna, joo, koska se on ihan niinku se on kaikkein silmäystävällisin, eikä se oikeastaan niinku käytännössä ero mitenkään. Ja siinä grafiikat on tehty sillä tavalla, että niitä on parannettu, mutta sen näkee, tai sen kokee sillä tavalla, että siinä ensinnäkään ei ole pelattavuutta uhrattu yhtään. Ei, se on tismalla. Ja joo. Sen kokee sen grafiikan sellaisena, että jos näytöt olisi ollut tämmöisiä 92, niin se olisi tehty tämmöisenä jo alun perinkin. Kyllä. No niin. Ei muuta, kun siirrytään tatamille. Noniin. Keskustellaan siinä lisää. No niin, nyt on saavuttu sitten Urquan Masters HD:n pariin ja lähdetään tappelemaan ja puhumaan pelistä samalla. Katsotaan, kuinka paljon pelaamisesta tulee ja onko ystävyyskin mennyttä jo ihan meillä näppäin. Ihan varmasti. No, tosiaan tämä musiikki, mikä tässä taustalla on, niin tämä ei ole, mä en tiedä, onko tämä niinku tehty tätä HD-modia varten, koska tämä ei kuulosta musta tutulta aiemmista versioista. Mä en myöskään tunnista luultavasti. Joo. Erittäin ansiokas käännös nykypäivään päivitys ja ilmanen kaiken muun hyvän lisäksi. Esa pelaa klassisesti numero niin kuin nuoli näppäimillä, jolla pelejä ei ole pelattu sitten 90-luvun puoliväli. Minä tälleen vähän rienaavaisesti pelailen Xbox 3 tai Xbox Onein ohjaimella, jolla huomasin tuossa testiä, että se on hieman hankalaa, mutta en syytä ohjainta. Kyllä tässä on, tätä peliä on tullut pelattua viimeksi niin kuin aika kauan sitten. Mennään supermeleeseen. Me voidaan teeskennellä, että me palataan ykköstä ja sä palat Megadrivella ja mä palaan PC. Kyllä, sovitaan. Mennään supermeleen pariin. Ja meillä oli nyt ajatuksena, että puhutaan vähän näistä peleistä samalla, niin otetaanko siis tosiaan tämä alukset nyt Star Control 1 puolueiden mukaan? Joo.
Mä olin muistaakseni tää ylempi. Tässä sillä muuten voisi laittaa tiukan nimen. Mihkulin hierarkia. On musta aika hyvä nimi. Millähän nää poistetaanko näitä ihan? Eli Androsynthi oli, vai onks väliä kumman puolella haluat pelata? Hierarkia vai No sä oot nyt hierarkia. Mä olen nyt hierarkia. Mä otin sen jo nytte. Androsyntit oli ainakin, eli Androsyntit oli niinku ihmisten klooneja, jotka... Joo, ihmiset, karku teille lähti. Niin, ihmiset joo. Pakotti ne tekemään niinku omia paskaduunejaan, vaikka ne oli kaikin tavoin parempia. Ne lähti helvettiin, löysi urkuaan, niin nehän keksi siis hyperdriven aikaisemmin kuin tavan ihmiset. Ne lähti hemmettiin, löysi urkuanit ja liittoon muiden kanssa, koska niitä korpes hieman sen niiden kohtelu ihmisten luojiensa kourissa. Androsyntit, erittäin tiukka alus, mä tykkäsin tosta penskana. Sitten tämä Chimera, no tämä poistetaan suoraan, sitä ei ollut ykkösessä, mutta eikös Ilvrathi nyt ainakin ollut? Se oli kyllä hierarkia. Inhottavia hämähäkkimäisiä otuksia, mitkä elää julmetulla. Dagon ja Khazon, mitkä niiden jumalat on, mitä palvoo. Ruushit ei ollut. Ykkösessä. Mutta oliks nää mykonit? Mykonit oli. Nää sienieliöt oli. Se oli ykkösessä hierarkian toisiksi paras. Kyllä. Siinä mä en ikinä oikein oppinut pelaan sillä. Katsotaan. Sitten Urquan. Mun mielestä siis kaiken, niin kun, kaikista roduista, niin jotenkin mä tykkään näistä vihreistä Urquaneista kaikkein eniten. En siis niin kun, varsinaisesti välttämättä niiden aluksesta, joka on kyllä top tier tietenkin, mutta niin kuin konseptina Urquanit vihreät on ihan mun mielestä bestiä. Melnormia ei ollut. Oliko ortsit? Ei ollut ortsia. Unkahit oli vihreät rooli. Niin onkin. Ei saakeli tää. Se on se hierarkia halpisalo. Joo, tää on kyllä... Täällä on muutama ässä hihassa. Sitten... Oliko Straddasit ykkösessä vielä? Ei ollut, ei. Ollut, mutta vuksit oli. Vuksit oli, kyllä. Ja ne oli pahojen puolella tai tuhmien puolella. Näähän on näiden, että nämä on sellaisia niljakkaita liskon ja limapallon yhdistelmiä, jotka pitää ihmisiä todella inhottavan ruumiina ja haisevina. Tuossa on itse asiassa ykkösen manuaali laitun, varmaan sen kuvan sitten tähän. Joo. Siinä on hauska kuva bukseista, niistä loisista, mitä ne ampuu aluksesta, jotka kiinnittyy vihollisaluksia hidastaan. Spathit kuului... Joo, pelkuriuttaan. Ei kyllä. Uskaltanut muutakaan tehdä. Hyvä syy. Syreenit ei todellakaan ollut hierarkian väkeä. Oli, entäs jehatti? Jehatit oli allianssi. Ne oli allianssi. Sulla on nyt tossa hierarkian kaikki 7 alue. Elikkä alarivi pitää nyt tyhjentää sitten. Kyllä. Miten mä sen teen? Tapahtuu. Delete. Deletellä lähti. No niin. Siinäkö on mun alukset nyt sitten? Tämä kyllä, selvä. Siinä on hierarkia. Siinä on aika iljettävä jengi. Jos keräilen tänne. Tässähän 3 jo ensimmäisenä. Noniin. Harilaula leilaut. Jotka asuu siellä näennäis avaruudessansa. Kyllä, teleporttaavat ufopäät. Sitten on kristalliporukkaat, sen Jeesukset. Tämä on just niin kuin, että niin kuin kristallimuoton elämänmuoto. Vai oliks sen Jeesut, oliks niitä semmosia niin kiekkoja? Kristallityyppejä. Joo, kyllä, eläviä kristalle. Oli niitä koneita. Ötlin Cruiser, se on maapallolta. Se on vanha kunno. Vanha kunno ytinohjuksella. Ytinpommia ja sitten noita laserpaukkuja käyttelevät. Tuolta poistetaan. Noita ei ole. Noita ei. Laitetaan syreenit. Penetraattor. Kyllä, se on penetrator tuo alus. Joo. Sitten on tää on tätä Star Control-huumoria. Kyllä. Har har har. Ja eikö toi mrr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 r
kovaa. Sitten meillä oli kova alusta. Todella kova, yksi parhaita. Mikä meiltä vielä puuttuu? No Sofixit. Ai niin, vanha kunnon katana. Kyllä. Okei, Balanced Team, nyt pistää joku jäätävä nimi sun tiimille vielä.
Siskon allianssi vastaa hierarkia. Okei, nyt ratkaistaan sitten, että onko meidän videon kanonissa, niin kummat voitti. Kyllä. Jos saisit vapaa, niin kuin nyt, että kumpi joukkue, niin kuin, kumpi on parempi? Mitä sanot? Kumman ottaisit, jos saisit ihan vapaasti valita? Jos henki riippuisi siitä. Niin, jos sun kaikkien läheistä ja kaikkien muidenkin henki riippuisi siitä, niin kumman ottaisit? Mä tiedän läheistä, mutta jos oma henki olisi kyseessä, niin kyllä mä varmaan yleiskattoisin hieman. Mä taas saattaisin valita jopa Eskon allianssin, mutta nyt meidän kohtalo on heittänyt meidät näille puolille, joten kyllä. Eiköhän ja tämä on äärettömän asymmetrinen tämä taistelu tässä, eli jotkut alukset on huonoja, jotkut on hyviä. Näin on. Ja sitten vähän riippuu, mikä alus on mitäkin vastaan. Jokaisella on omat vahvuutensa, mutta katsotaan, miten meidän käy. Ei muuta kuin Battle Royale. Otetaanko Battle ihan Royale randomilla vai haluatko valita? Otetaan eka randomilla. Eka randomilla. Tämä on nyt ensimmäinen rajakarnaus. Sitten saa ruveta niin taktikoimaan. Niin. Aha. Seireenit, en kutsu laulu, pelkurimaiset spathit varmaan mielellään liittyy tähän eikäläisen. Ottaa siitä vähän peffaohjuksia. Sulla on selkeästi ihan... Kato, oi. Sulta hyppäs, yks loikkari. Ai loikkari tuli, no eiköhän anneta loikkarille vähän peffaohjuksia. Pelaan vähän tästä pelkurimaista spathitekniikkaa. Sillä pitää pelatakin just tolle. Nyt kapteeni raivoontuu ja ei saakeli. Ai jaha, loikkareita lisää. Juu. Perke. Meillä on parannut. No, siellä on sinisiä avaruusbeita ja... No. Oi. Planeetalle laskeutuu noin suunkoon. No niillä on niin omat bileet siellä. Himojensa uhreiksi joutu nyt kyllä. Kyllä selvästi. Oi, nyt tuli. No niin, hyvästi neidot, mutta osa spathien mulkosilmistä otti nyt dunkkusen siinä. Spathi on aika kestävä alus, kun ne... On siis yksi pelin parhaita aluksia on spathi mun mielestä, jos osaavissa käsissä. Tosin nyt voi olla, että... Nyt voi kyllä olla sit niin, että... Ui saak! Ota sinäkin vähän ohjua. Ai niin, sulla on noi perkeleet. No ei vaan minkään. Se oli siinä. Ja laser viimeisteli. Pirksi hoiteli hommat. Nurfelille ei ollut mitään sanavaltaa. Joo. Ötlin Cruiser on hidas alus. Se on hidas. Siinä voi. Mut mä silti otan nyt nämä rumilukset näkymät tässä. Se noilla on hyvä, kun niihin ei, ei lukitu ohjus, kun on näkymät. Mut mä en pysy sun mukana. Nyt! Ei! Ai saakeli. Sehän tässä on, kun tää zoomailee tälleen, niin välillä tulee se planeetta vähän nurkan takaa. Kyllä. Ei, nyt ei kyllä Dirgalle ei tullut yhtään mitään tästä hommasta. No, kyllä sieltä nyt yksi perämies saatiin listittyä, mutta... Kyllä. Täällä kansi, poika. No niin, hyvästi Ilvrat. Mä en ole ikinä oppinut pelaa Ilvrathilla. Joo, tässä on pari semmoista niin hidasta alusta, että niillä on tosi vaikea saa kiinni. Mut nyt tehdään kosto luojaa vastaan. Siitä niin, hyvästi luoja. Pirksit, AK-47, Androsynt jyräs läpi. Toi on Ödlin Cruiseria vastaan vielä hyvä, kun toi... Se on tuollainen pitkä tikku, niin se kyllä, osuu helposti. Kyllä. Ja vähän kankeahan se on, että... Mä lähden roboteilla. Sä roboteilla lähet haastamaan. Toi on niin, siis kans kankeuden multihuipentuma toi... ...muoto. Niin on. Niin ne oli noin tosi kiakkoja noin. Se on nopee!
En mä nyt jumalauta osu. Ui ui. Ota kupla! Pelaanko mä itteni noihin kupliin? Noin, hyvästi. Hyvästi mrmrmrmrm. Ja kuljettajana mrmrmrm. Niin kuin Manuelle sanottiin, että pelkää yhtä paljon vokaaleja kuin kuorkuna. Näkö? Aha, mikäs seuraavaksi? Jaha. Lähetäkö koko Valrassilla vai? Mulla on vähän niinku pikkualuksia plus sitten toi julmettu. Niin, no joo. Toi on varmaan hyvä valinta, koska oi. Paitsi jos sä tuhoat itse suoraan planeetaan. Niin tässä ei ole inertia ollut. Ei, jos sä vaan menet. Eikä planeetan painovoimaa. Ai saakeli. Noniin. Nautinto on tehdä. Kyllä. Klooneilla kasvaa. On selkeästi nyt vähän. Menee kusipää. Tappolinja. Jaha, tässä on ehkä tyydyttävin toi konarin ääni, mikä... Toi. Vitsi, mä nautin tosta. Tää on todella jämäkkä. Toi on tehokas ase. On. Se semmonen juttu on, että... Ei saa, kenen noin kuplat on. Niille kyllä nyt ei yhtään mitään, ainakaan meikäläinen. Noin saakeli! Lintuset, jehatit on kyllä melkein... Miten tuolla on vaan yksi lintu? Eikö nyt aika... Siis PC-versiossa ollut kaksi tuolla pilotissa, vai muistaaks mä väärin? Jaa. Tänään ottaa nämä iljettävät pallosilmäiset geenimanipuloijat. Koska mulla on tämmönen... Joo, toi antemateria tuutti on aika tappava. On, jos sen sisään päätyy. Minä voi. Kiss your ass goodbye. No, nyt ei käynyt niin. Toi umkahin pelaaminen, se vaatii hirveästi taitoa, että sen joo, pakituksen saa onnistumaan. Just, se on vähän niin kuin shakin peluuta jo kyllä sit siinä. Okei, mä en tiedä. Nyt on paha. Mä saatan nyt heittää mun vuksit menee, jos mä otan sen. Mä nyt otan sen silti. Oho! Jättä, mikä toi on. Vuksella on erikoiskykynsä, että yleensä viereen. En tiennyt tätä. Se on se selitetäänkin manuaalissa. Se johtuu siitä, että ne on astrolinguistiikan taito. Ja ne pystyy kato dekoodaamaan vihollisen viereen. Pääsee niinku yllättää. Mä kyllä nyt saan vuksit, koska... Sulla on liikaa kantamaa siinä. Aika tasainen kantama täällä toisessa. Ja hattikin joutuu vähän itseänsä aina auttamaan. Mikava tilaa. Iipiltä nyt kuoli. Ota vähän paskaa. No ihan ilkeet siinä mielessä, että ne jäät vaan alueet. Niin, ne ei lähde. Ne, mitkä on tullut perille, ne on siellä. Perkele. Mitäs mä nyt liikaa noita koko ajan suojatenta liikaa? Ai, se oli siinä. Ei tullut yhtään kökkärettä. Ei tullut kökkärettä, muutama matruusi sieltä tipahti. No sulla on kaksi kovinta alusta nyt. Kalleinta rassia siellä. Mä säästän parhaan viimeiseksi, mutta mulla on vähän sellainen tunne, että mä en tällä. Tää ei tuu. Kato! Se tuli sieltä pikkusen pääsi vetämään välistä. No niin, sullakin on, sä oot vähän säästellyt selkeästi. Nyt. Kunniakas ratkaisu kaikin puoli. Ei. Ajattelin, että tuleeko sieltä mäyräkoirat sitten. Glory device-seineen. Hyi! Ei noin saa tehdä! Ai, Genjiro ei päässyt käyttöön. Glory device vaatii 3 painallusta. Mä kerkesin 2 tehdä.
Siinä on kato varmisti. No niin. Mikä vittu toi on? Se on nyt dogi, joka se osuu puoli. Häh? En mä tommoset tiennyt. Tää oli ykkösessä jo. Oli vai? Oh. Just. Huijausta. Hirveetä, en mä tommosesta tiennyt. No niin, ei se mitään. Nyt on tiukka tilanne. Juu, molemmat voi lähettää ötökötä. Kyllä, ja... Rose Virus. Aija. No niin, lordit. Hetki, milläs mä noista pääsen eroon? Vaikeesti. Aa, niin niin, ei tykkää. Kuole. Tappakaa. Onneksi olkoon. Kaanonin omainen voitto. Kyllä. Hierarkia. Ei nyt sanotaan näin, että aika tiukkahan toi oli, että... kovat väännöt. Me ei nyt kerätty puhua tässä oikein muusta kuin tästä matsista. Ei oikein keritty. Mutta ykkönen päättyi joka tapauksessa hierarkian voittoon. Ja mä luulen, että alusten erotkin tuli tossa aika hyvin selville. Jos lineuppia kattoo, niin... Jos mä nyt vaihtasin jotain tossa, niin just tää Ilvrathin, mä inhoon Ilvratheja elukkoina, niinku rotuna, niiden alusta, mä en tykkää niistä yhtään. Mä en ikinä oppinut pelaan tällä. Eli tää on niinku semmonen, että tämän mä deletoin ihan suoraan omastani. Mykonikin varmaan ihan ok, mut mä en, ei oo myöskään mun suosikkeja. Tosta tykkään kyllä, Androsyntistä on aina digannu. Silloin toi se syöksysysteemi on, se on todella kuolettava. Se on pikkusen vähän jopa OP tietyissä tilanteissa, mutta no... Kyllä sekin turpinsa saa äsken loppujen lopuksi. Urkuani on kova, mutta se onkin ihan, se onkin todella kova. Se on sitä niin kuin joka tilanteessa. Sille oikein sellaisia niin kuin selviä heikkouksia ei oikein mun mielestä ole. Vai olenko mä väärässä? No ei selkeitä heikkouksia. Silloin ne fighterit on kovia, mutta sitten on taas sellaisia aluksia, jotka pystyy pyyhkiin niillä fightereilla pöytää. Kyllä. Että tuollaiset nopeasti ampuvat jehatti ja sitten toi Arilouki pärjää fightereille. Joo. Ja teleporttailee pois. Ja... Joo. Mutta tämä on kova. Se on yksi ohjus saattaa, niinku, se tekee ihan hirvittävää damakea. Niin tekee, joo. Unkahikin on semmoinen, että se on vähän tuuripeli. Tai sitten jos sä oot tosi taitava, niin kyllähän sillä pärjää. Vuxi, tää on niin kankea alus kanssa, että siinä on hieno se laaseri ja tää on vähän tämmönen shakkipelaajan alus tämäkin. Spathi on spathi, mut en mä siitäkään varsinaisesti erityisemmin, niin kun, se ei oo mikään mun suosikki, mut se on ihan ok. Sillä on aika paljon miehistöä ja sitten niin on peräohjukset. Niin ne peräohjukset, kun se on pelkurin. Se on rotu on pelkurimainen ja ne menee karkuun ja that's it. Okei. Okay. Jep, pitäisköhän mun twiikata täältä vähän. Toi on vähän sellainen, että mä en aina osaa. Joo. Otetaanko me kakkosen puolet nyt vaikka sitten miehistä tai niin kuin toiseen erään? Otan syreni ja noin. Se on fiksti vaan sen takia, että... No niin kuin... No tässä me ollaan suunnilleen sama-arvoiset alukset otettu pois, että tähän jos lisätään pari semmoista. Joo. Katon ton, se on ainakin hyviksi. Punkit. Kehtaa vaan. Okay. Mä aion ottaa nimittäin. Joo. No niin. Kyllä tää Gemmeri on varmaan pelin paras alus. Niin kuin, se... En mä tiedä onko se, mutta kyllä se varmaan niin kuin on. Joo. Varmaan on. Joo. Koska mä aion nyt ton sun Gemmerin tässä nyt siis... Gemmerihän oli siis niinku tämmönen hybridirotu. Kyllä. Se on kahdesta yhdistelmä. Sen ja Gemmer. Eli onks tämmöset toinen kristallit ja toinen... Molemmat niinku keinotekoisia elämänmuotoja. Tai siis silikooni, piipohjaisia. Mm.
Koska mä nyt ottaa Kohr Ahin, joka on todella hirvittävä. Siis Mass Effectin pelanneet, voi pistää rinta rinnan ensimmäinen keskustelu Sovereignin ja sitten Kohr Ahien kanssa keskustelemisen rinnakkain ja miettiä, että onko otettu pikkusen mallia, jopa aika paljonkin. Kauhistuttava alus ja inhottava rotu kaiken kaikkiaan. Mä tykkään siis jotenkin noin Urguan ja Kohr Ah, että ne on niinku pelin varsinaiset niinku tappelupukarithan on ne kaksi. Pelaaja on vähän sinne sivujuonne siinä niiden sodassa. No kyllä joo. Tietyllä tavalla. Ne niinku, niiden homma on kaikkialla. Kyllä. Ja mä ottaisin tuhmien puolelta Radashin, jolla on pelin siisteimmät musiikit. Pikaria polttelevat sijat, jotka... Ja musiikista muuten Riku Nuottajärvi, suomalainen säveltäjä, niin on tosiaan tehnyt ison osan tämän pelin musiikeista. Ja muun muassa Tradashin musa on muistaakseni hänen. Oli kyllä... Oho! Nyt meillä on yhtä paljon pisteitä käytetty. No niin, kaksi sofikstia. kova paketti. Joo, Riku Nuottajärvi on tehnyt tähän paljon musiikkia. Nuorena muutaman vuoden varmaan veikkasin, että ehkä suurin piirtein sun ikäinen on. Veikkonen ja tosiaan jatko-osa siis tähän tuli Star Control Origins, joka on sellainen niin kuin, tavallaan henkinen prequeli. Siinä on se Star Controlin lisenssi, mutta muuta ei olekaan oikein säilytty. Siihenkin Riku on musiikkia kyllä tehnyt. Aha. Ihmistä löytyy. En ole kokeillut, mutta on kyllä tehnyt mieleni. Otetaanko arvalla ensimmäinen? Otetaan arvalla. Oho, tämä taisi tulla, tämä muuten nähtiin. Tällä kertaa mä en aio. Nyt. Se mitä teet siinä koko pelissä ykkösessä, niin vielä enemmän tähän taistelun on se, että kun sä jatkat siellä kartalla aluksilla sitten samalla ruulla, mikä sulla jää taistelusta jälkeen. Että siinä pystyy käymään sellaista kulutussotaa, että häviää taisteluita vahvempaa alusta vastaan, mutta tää on aina siltä pikkasen miehistöä pois. Joo, näin se on. Kyllähän mä et lähden sun jehattei haastaa. Mennään tällä. Jos niin. Tulee. Niinpä näin. Ai. Mä en joutua kosmisen tuuttiin. Oi, ei mennyt perille. Jai, se on paha, se on paha. On aika kovia täällä tykkiä, mutta mä valitsen nyt Kohr Ah, inhottava pelin oikea varsinainen pahis. Pahis, iso paha. Kyllä. Se on pahoilla. Projekti on jäätänyt niin. On ja sen lisäksi näiden jirkkeli menee läpi kaikesta muistaakseni. Vai olikohan peräti niin, että... Ha, sieltä otettiin pienet. Joo, tuo tekee tästä taistelukannasta tappava leikkipuista. Tää on siis, toi Kohr Ah on hirvittävä tuhoalus, mutta siis kyllähän sä teit aika vitun kauheita jälkeä loppupeleissä. Aha, nyt katsotaan kenelle kunnian kukko laulaa. Ui. Nyt se on varmaan aika lailla siitä kiinni, että mikä mun osumatarkkuus on. Se olis meinaa nimittäin varmaan tuhonnut tän, jos sen en oo ihan varma. Bonsai. Toi on hyvä toi sun korona
hyökkäys. Joo, silläkin oli joku... Halleluja. Korah ja Kunkki on niin, niin kaukana ehkä toisistaan, kun voi äkkiseltään kuvitella niin ideologisesti. Niillä on yksi yhdistävä tekijä, ja se on tämä reinkarnaatioon uskominen. Tosin Kunkeilla se on ihan niin kuin kirjaimellistä. Joo, kyllä. Mutta Korahilla on vähän se, että ne ei pidä omaa toimintaa. Eikö se nyt Juman kautta pysy kuolleena? Korahilla se on silleen vähän niin kuin... Enemmän se olisi niin kuin ideologista, että ne ei pidä itseään pahana sen takia, kun ne uskoo, että siinä on mahdollisuus syntyä uudestaan Korahiksi, kun on joutunut niiden surmaamaksi. Kyllä. Tää puhuttaa. Hei, montas kertaa se menee tulla takaisin? Niin, monta kuin tarvii. Aha, just. Perkele. Tehdään tähän tämmösiä. Baby. Worm. Perkele. Moi. Olisiko se siinä? Kiitos. Ei enää Kunkki. Mä en tiedä, mikä prosentti tuossa on palautua hallelujalla. Se on joskus ei tuu kertaa. Niin, se on ollut puhdista. Oho. Mennään sit tulla ihmisiä. No niin, ihmis sieltä. Solon, johon just pudotti Korahit pois kehistä. Otetaan Stradashit tähän kohtaan. Entäs näiden aluksista erityisemmin piittaa, mutta... Onhan tää ihan päheä tää niiden suihkumaan. Joo. Tällainen kulttuurisesti on makea, että ne aina niinku... Ui saa! Että aina kun edellinen kulttuuri tuhoaa seuraavan, niin sitten vaan vaihtuu numerointi sillä lailla. Ai! Morjes. Ei mitään jakaa. Tämä on sen kunnon klassinen Clash of... Ei, en mä voi ottaa. Koska Ai niin, mä unohdin. Miks mä otin tän spot? Onks mä ihan tyhmä? Toinen ollut. Tää on todella huono valinta. Earthling. Mä ehkä... Tehtyhän jotenkin... Tavallaan kaipaa, vaan turha sitä on valittaa, mutta... Olisin halunnut nähdä, että... Ykkösen se strategia kartta vähän niinku pikkasen lisää sisältöä siihen. Kaupetista syvyyttä lisää. Se oli kakkosesta, oli kokonaan se. Kokonaan se strategiapeli on. Joo, niin se ei ollut siinä mielessä sottaa, se olisi niinku sissisotaa. Tulla ihan iholle saakeli, kun ei noin muut ohjukset nyt oikein. Ai. Ollut tos kakkosessa kiva, kun rupesin miettimään vähän. Ha, sieltä. Käypä vähän morjastamassa. Ai. Kävi. Siellä on varmaan ne... Ai. Ne... No, niin. Niin kun ajattelee tätä ykkösen historiaa, miten tää perustuu Ace Wariin. Niin. Wariin ja sille kentälle. Kyllä Tomb Raider Space, joka oli oikeastaan maailman ensimmäinen kaupallinen videopeli. Niin sama genre edustaa toi Asteroids. Olisi ollut mielenkiintoa, jos kakkosessa olisi näillä pienemmillä aluksilla louhittu asteroideja tällaisella kartalla. Joo, kyllähän siis montakin semmoista tulee mieleen, miten sitä niin kuin, voisi ehkä nykyaikaistaa. Au! Ne pamahti nyt avaruuden tyhjyyteen tietämättä kuinka kävi, mutta... No niin, morovaa. Se oli siinä. Siinä tällä teki Sofixti ihan hyvän esityön tuolla. Kyllä. Eikö tääkin taistelu? Taitaa olla. Oli niitä. Virus oli viimeinen.
Noin, nyt ne tekee sitä meidän. Kiitos. Toi on hirveetä. Toi on hirveetä, mutta nyt valitettavasti näyttää siltä, että hierarkia häviää tämän toisen taistelun. Mä luulen, että mä en kyllä pärjää sun chimerille oikein millään. Mä oon pelannut tällä tosin vähän. Mikkihiiret. No kyllä niinku jotenkin niinku, että hei, tehdään niin HP alus kuin pystytään. Silloin tämmönen vetosäde, point defense, siinä on kaikki mahdolliset niinku ominaisuudet. Turhan, no niin, nyt mä haaskasin pari mun miehistä varmaan kuolemaan sinne. Joo, mut kyllähän se tota kakkosessa niin yhdistetään kaksi kovaa rupaa. Ansaittu. Kyllä niin pitää olla. Se oli siinä. No niin, se päättyi niin kuin tää tota kakkososa muutenkin, eli vai päättyykö? En mä tiedä. Siinä taitaa olla muutenkin vähän kanonia ja epäkanonia. Okei. Tota, otetaan vielä matsi. Tehdäänkö ihan vapaavalintaiset jaot? Aluksi ja ihan joo, täys rosteri ja katsotaan mitä löytyy. Mä tykkään tästä ylärivistä, paitsi mä otan nyt kyllä. Otetaan sellaisia aluksia, mitä ei ole vielä käytetty ollenkaan. Eli mä otan tän taskulampu. Otetaanko vuorotellen, niin tulee silleen. Otan taskulampu. En tykkää siitä erityisemmin, mutta se on kova. Mä otan tota. Mä otan ton kas. Subox. Silloin oli se inhottava liikkumissydäme, että se pystyy vaihtamaan. Niin se streifasi. Joo, pystyy vaihtamaan suuntaan. Sitten mä otan tota Lyranthroprobe, joka on yksi pelin niin kuin merkittäviä sellaisia sivujuonteita, kyllä, joka on kuitenkin hyvin tärkeä juonen kannalta. Että kun on ohjelmoitu, siinä on just tehty niin kuin tänne, että no tämähän on hyvä homma, että ohjelmoidaan, että tämä ottaa yhteyttä ja lähetetään ne avaruuteen ja mikään ei voi mennä pieleen. Testattiin kuluttaja. Kyllä, ja kuluttaja. No, niin, no peliä pelanneet tietää, no, että mitä. Utvikki on kova. Se on erittäin, se on vähän niinku Jehatin sukua. Ja Jehatista puheen ollen, mäkin haluan nyt vähän päästä fiilistelemaan, mutta mä otan sitä ennen vielä Chokfot-piki, joka on ehkä vähiten olen pelannut koko pelissä varmaan Chokfot-pitiin. No niillä on Tongue Attack. Niin. Oliko tässä jossain versiossa, niin se, että näissä oli ne infojutut? Saatto ollakin. Aika nopeasti. Koko konekaan. No, mennään vanhalla perstuntumalla. Mä haluan örtsit. Örtsit. Joo, nää on, että jos... Eikö siinä ollut joku juttu, että androsyntejä ei kakkosessa ole, koska ne on tehnyt jotain, mikä oli ortsien mielestä niin paha juttu, että koko rodun piti vähän niin kuin hävitä. Ja ortsit ei hirveästi halunnut puhua. Ei, että jos niitä kysyy, niin kerran kohteliaasti sanoo, että ei puhuta tästä ja toista kertaa ei tule. Mä otan Melnormit, yksi mun lemppari rotuja kanssa, eri värien mukaan. Meillä on aika tasaisena noita pisteet. Ai. Mä haluan nyt tosiaan päästä vähän jehatti-fiiliksiin, niin mä otan yhden jehatti-cruiserin itselleni tuohon. Jehatti. Seuraavaksi vähän. Otan ton. Okei, mulla on nyt kyllä aika hyvä lainappi. Asiahan on näin, että kunnia halutaan myös tällä puolella. Meikkulihierarkiakin haluaa oman itsemurhakandidaattinsa. No niin. Loikkari. No niin. Sitten vielä viimeinen lokero pitäisi täyttää. Yksi mun suosikkejani omalla tavallaan oli tää Arilou Li Lei, joka tarkoittaa, että mä otan sen, mutta mä
No, olkoon. Jos toi Vuksi nyt pääsisi tappelemaan jotakuta muuta kuin Jehattia vastaan tällä kertaa. Sulla on 224 pistettä, mulla on 222. Mä joutuin älyttömän halvan. Voin kyllä vaihtaa tuolta jonkun. Missä Sofixt? Sofixt on kaikista halvin. Mitä muuta ei saa vitosan? Mä voin vaihtaa kyllä jotain. Mut en mä, ei se pistemäärä nyt niin just. Sulla on... Neljä Sofixt. Noniin. Eiköhän tästä rähinä saada aikaa. Täällä lähdetään. Noniin. Jaa. Kysymysmerkki. Mitähän sieltä tulee? Oho. Aha. Radassi vastaan Chen Jesu. Vähän kallis. Alusta. Alkaa. Vähän nannaa sulle. Jaija. Kirkun on työtä. Kyllä, mä tykkään tästä. No, oljesta. Mutta Radasea on niinku, aina kun sä tapat yhden, niin siellä on 10 jonossa odottamassa. Näin on. Mikäs nyt olisi oikein hyvä kohtelu sun? Taidaan ottaa tän Roben. Rotu, joka on pelissä, joka ei esiinny omilla... omilla aluksillaan ja pysyy siellä omalla planeetallaan. Tuolla on ihan hirvittävän vaikea lentää tuollaisessa Lylandrulkussakin. Joo, se on semmoinen ihme väkkyrä. Nyt jehatit kehii. Loikkari jehatit. Eikö näilläkin ollut joku sisällissota siinä kakkosessa? Kyllä. Ai, mun hyvä jehatti meni nyt kyllä siinä. Tää on aika kova toi Chen Jesu. Oh. Aika kova. Urkua niinku lähettää niitä pikkumörköjä, niin sitten tulee vähän huonot paikat. Nähty jo monta kertaa. Taskulamppu. Täällä on se, että voi tosiaan pitää semmosen mielenkiintoisuuden. Ja... onpa kyllä. Läkkisukko vähän bailaa siellä, jalat on. Käy. Aha, nyt on kunnianpäivä. Oh. Millähän helvetil mä osun tohon sun pikkualukseen? Juuri. Oh, pitää ruveta laittaa jengi uuniin, jos mä rupeen tulittaa ihan miten sattuu. Taidolla. Rouge. Niillä on aika semmonen, niiden kulttuuri perustuu siihen, että koko yritys on firma. Kyllä. Syntyen tosi yritystoimintaa ja olet saman tien velkaa. Tuo aika tehokas toi tykki sulla. On. Sillä pitäis vaan osua sinne. Huono puoli. Ei saasta. Tää oli siinä sitten. Katsotaan. Kato, kyllä se meni. Noniin, oliko se siinä? Mitä ne olette Drutseja tuo erikoishomma? No se on, kun pitää heittää omaa jengiä uuniin, että saa pyssyyn ammuksia. Ai just. Se oli se parahus, mikä kuului. Se oli jo. Ai, pistetään vaan uuniin sitä mukaan, kun... Nyt Vuksi pääsee kinaamaan jotakuta. Ai! Voi voi, ei ollut kyllä hyvä valinta tämä. Toi Earthling Cruiseri on yllättävän hyvä vehje. Tietyssä kontekstissa ja se on just tämmösiä... Miks mä otin Vuksi? Tyhmä saakeli. Silloin kun vastustaja on riittävän hidas, koska tällä ei pääse karkuun taas. No, nyt mä otan... Otetaan Launch Fighters.
Nyt mä valitsen väärin aluksen, tollahan saa syötettyä koko jengin tolle yhdelle urkoonille. No. Niinku... Miks mä en tehnyt? Miks mä käyttä? Kiva siivule. Kieltämättä ihan miellyttävä tommonen pala. Jotain. Okay. Musta tuntuu, että toi oli kyllä virhearviointi, mutta... Katsotaan. Sukokset ei nyt päässyt oikein näyttämään omaa erinomaisuuttaan, paitsi... No niin, tulihan ne. Tolle sun paikkari. Ei vaan. Dodo, twit, idiot, dodo, fool. Ai ei mahakka, no niin. Baby. Se on vaan, tulkaas kotiin. Vale. Ei kuollu. Oi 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 oi. Punkit vei. Ai jumala. Okei, no. Kyllä minäkin osun. Nyt tulee mutkit. Dodo, loser, moron, dummy. Cool. Dodo. Tyhmä. Twist, baby. Worm, vauva. Dummy. Kauheita herjoja kyllä. Kuolema. No. Ei ollut se siitä tietenkään. Tietenkään ollut. Dummy. Loser. Stupid. Moron. Stupid. Etkä tuu takas. Kiitos. Kävi näin. No nyt paha, pahan piste, etten sanois. Putvikien rotu pohjautuu siihen, että niillä on niinku niitä naamareita. Joo. No. Ne ei saa paljastaa kasvoja missään tilanteessa. Ne on hieman masentuneet. On kun niiden härveli meni rikki. Aha, semmoista peliä. Kyllä, tää on nyt semmoista peliä. No oli tosi härö toi suojasysteemi, koska tota, se, niin kun, se kuluttaa energiaa, paitsi jos se ottaa osuun. Aivan. Siis silloin, että jos mua tulitetaan ja mä käytän suojaa, niin se ei kuluta energiaa. Niin, se itse asiassa lataa vaan sitä silloin, mutta tota... Aivan. Joo. Ei hemmetti vaan, että ihme kieli lurppai. Ei, tää on hyödytön tää... Rockfot pikki. Ei tässä ole mitään hyvää tässä aluksessa. Mä en edes tiedä millainen näiden voiton biisi on, koska mä en ole kuullut sitä koskaan. Joo, se voi olla harvinainen. Bukior. Ei kuultu tälläkään kertaa. Chokfotik, sehän oli niinku kollaa, sit se oli monta eri rotua. Joo, ne oli jo symbioosissa. Liittyneet toisiinsa. Eli kunniaa. Ei kyllä oikein. Kyllä se siivu vetäisi. Jotain pientä. Tää saattoi olla huono valinta. Mä saatoin just haaskata mun aggressiivisen, mutta... Mennä sit sä... Mä ajattelin, et käykö se laskeudut vähän tankkaan. Manjat vaan. Joo. Ja se jää. Aha. Jehatilo.
Ai. Tekin Anna. Jaa. No, nyt mä kyllä laitan vähän mun viimeisen ykkösnyrkin kehiin, mutta... Au! Ota kuule siitä. Ota vielä. Se aika keula. Aika keula. Aika paha jälkeen sekin kyllä. No niin. Ui, heti tuli osu. Tuu. Ai niin, tosiaan tuolla on muuten se korona. Hyökkäs mä hölmö oli ottaa Sofiksesta. Se nyt tuhoa sen kerralla, kun aina kun se pääsee lähemään. Jaha. Kovia aluksia vielä. Okei. Kokeillaan tätä. Okei, sä kokeilet sitä. Sä kävit siellä Mä kokeilin sitä. Ei, mä aion tehdä näin, koska mä en tykkää noista sun mikkihiiristä. Sun alus on vähän niin lisääntynyt olemaan vittumaan mun alukselle, niin... Teen näin nyt sit sun. Sit tos paristo latautuu nopeasti. Joo, tää on inhottava taska. Tää on turha vielä lähellä. Ottaa koronasta. Hei. Tällä on kyllä vähän huono kuin päistellä. Aika vähän jälkeä. Kuolema. Ei! Vaiho taktiikkaa ja muotoa. Se kannatti selvästi. Riittävän nopea sulle. Mitäs vitulla mä lataan tapahtumaan? En vissi lataa. Olis näillä sillä, että sä latautut tietyn ajan päästä kokonaan uudet? Ai! Oi, kato! Terve! Tulit. Olis niinku kaivosalukseksi tehty alun perin. Sota-alukseksi. No se kyllä tuntuukin aika lailla siltä, että... Go! Ai niin, sieltä tulee... Marineja. Niin ne marinet tulee... Tästä voiks nyt tapattaa itsensä, mutta niinku... Go! Intruder! Ai. Intruder. Sisältä päin. Näytetään lonkeronaamoja. Tai ei edes naamoja. Tai siis se on massa, missä on erinäköisiä juttuja. Joo. Kuu. Ja silmiä. Mulle se on sellainen juttu, että sä tykkäät näistä. Ai! Tähän alkuperäisversiossahan tässä oli tää taistelus. Se ei zoomannut tolleen pehmeä. Ei niin, se teki nyt semmosina niinku... Portaita. Kyllä. Tässä oli sekin mahdollisuus, kyllä. Juu, niin on tässä hoidassa. Tai josko oli ollut niin. Mitä mä teen? Go. En tiedä. Go! Intruder! Ai! Intruder! Vittu, älkää tappako mua! Ei! Aika mulkkuja. Loner. Niinku toi... Niillä on semmosia sanoja niiden...
vokabulaarissa, että tota, tietokone ei osaa kääntää niitä. Kyllä. Mielenkiintoinen arvailla, että mitä tänne on sanottu. Me, täällä on kanssa niinku syytä osua. Se oli kaksi laukausta, kaksi osumaa. Kalat lähti muille maille. Aha, aha. Luotan sun aluksen suuruuteen. Ja mä lennän sun aluksen. Niin, mä luotin siihen, että sä lennät siihen. Hyvin luotin. Oho. Team X-tiedellä. No, mutta mä luulen, että sä teit kyllä tarpeeksi. Damage! Ai, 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 ai. Ei. Ei, et. Ei, sen teit. Uhuh. Tässä on nopeampia aluksen kontrollointi. On kyllä semmoista, että se on kyllä siinä ja siinä, että vanhemman miehen reaktiokyky riittää. Kyllä se. Ja mut nyt on sodittu melkein tunnin verran, eli tota, pointtaa klikkaa pystyisi puhumaan tästä aiheesta varmaan vuorokauden. Mutta mä luulen, että videon keston takia niin me viheltetään peli nyt tässä poikki. Me jatketaan ehkä supermeleitä vielä. Vaikka, kenties vaikka livenäkin joku kerta, koska tää oli aika hauskaa puuhaa. Kyllä, mutta kyllä. Vielä kun puhuisi jostain muusta kuin siitä, että kumpi on voittamassa. Niin, sä niin. Ammuit nyt tonne. Niin, sä ammuit tonne. Mä teen nyt noin. Sulla on. No niin. Mutta tota, Esa, kiitoksia suuresti, kiitoksia, kun tulit mukaan. Ja tässä kutsusta oli tämmöinen Star Control-jakso tällä kertaa. Ja ensimmäinen pointtaa klikkaa Deathmatch. Ja nyt oli tilanne vielä, kumpikaan ei ollut reenannut. Ei, siis mä kokeilin tätä sen verran tyttäreni kanssa, että tää toimii. Joo. No niin. Kiitos ja tervetuloa taas joku kerta. Tiukka messiin. Oli viimeinenkin matka. Kyllä, tiukkaa vääntöä. Mulla jäi uusi kloonia ja yksi sofiksti. Yksi sofiksti. Joo. Kyllä. No niin, hyvä. Morjes.